Hyvä Eelis! Hyvä Eelis! Hyvä Eetu!
Hyvä Eelis! Eetu, mutta se oli vähän tuo... Tämä niin. Kuljeta, kuljeta. Thank you.
Se oli. Hienosti. Hyvin pelattu maa. Hyvä Eelis. Hyvä. Hienosti pelasit. Tsemppiin vaan. Ei se mitään. Oli hienosti hyvin torjuntoja. Kuukkia tarjotaan tekemä pandeeksi. Kuusi Eelis. Menee Patrikille. Kyllä, Patrik.